vaikeita ja odotellaan, niin hän tulee rajusti. Mikko Hirvonen ja Jarmo Lehtinen. Ja aja puu ulkona, liukas. Kuus, huomio, lyhyt vasen. Jarmo viis, vasen oikein, tosi hidas. Mene. Vasen nopea yli nypyn. Heti lyhyt oikein, eri. 100. Vasen tosi hidas risteys. 5. Tupla nyppy täys. 8 rytkyjä. Vasen täys, paha rytky heittää. 6 rytkyjä. Pikku nyppy vasen laita täys. 8, tupla nyppy täys, heittää maali. 100 rytkyjä. Ei, kyllä tää on ollut hyvä päivä. Tää on kyllä ihan tyytyväinen, miten päivä meni. Että ei ruvettu tässä lopussa mitään hiljentelemään. Että huomenna toinen auto reitille ja toivotaan, että vauhti riittää. Että siellä on kyllä Ogieri ja Jari-Matti on vetää ihan varmaan tosi kovaa. Että niiden kanssa tulee hieno taistelu, mutta koitetaan pysyä taistelussa mukana ja vetää vaan kaasu pois. Jälleen ollaan siis sellaisessa kilpailussa, jossa suomalaiset Ford-kuljettajat pystyvät haastamaan Citroen pilotit. Ja hyvä näin! Jari-Matti Latvala tulee päivä myöskin erittäin hyvin. Tallikaveri Hirvonen on nyt nopeampi. Latvalan päivän jälkeen neljäntenä. Joo, kyllä mä oon kokonaisuutena ihan tyytyväinen. Että vähän ensimmäinen pätkä oli huono, että se vähän harmitti. Mutta sen jälkeen on kyllä lähtenyt sujumaan. Että pehmennettiin autoa ja saatiin splitit toiminaan, niin sitten lähti se rytmi päälle.